Psalmien kirja. Ensimmäinen psalmi. Autua se mies, joka ei vailla jumalattoman neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu, kussa pilkkaajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia ja tutkistelee Hänen lakiansa päivät ja yöt. Hän on niin kuin istutettu puu, vesiöjän tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan, ja jonka lehti ei lakastu, ja kaikki mitä Hän tekee menestyy. Niin eivät jumalattomat, vaan he kuin akanat, joita tuuli ajaa. Sen tähden eivät jumalattomat kestä tuomiolla, eivätkä syntiset vannuskasten seurakunnassa. Sillä Herra tuntee vannuskasten tien, mutta jumalattomain tie hukkuu. Toinen psalmi. Miksi pakanat pauhaavat ja kansat turhia ajattelevat? Maan kunikaat nousevat, ruhtinaat yhdessä neuvottelevat Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Katkaiskaamme heidän kahleensa, heittäkää me päältämme heidän köytensä. Hän, joka taivaassa asuu, nauraa. Herra pilkkaa heitä. Kerran hän on puhuva heille vihassansa, peljättävä heitä hirmuisuudessaan. Minä olen asettanut kuninkaan Sioniin, pyhälle vuodelleni. Minä ilmoitan, mitä Herra on säätänyt. Hän lausui minulle: Sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Anon minulta, niin annan pakana kansat sinulle perinnöksesi ja maan ääret sinun omiksesi. Rautaisella valtikalla sinä heidät muserrat, niin kuin savi astian sinä särjet heidät. Tulkaa siis järkiinne kuninkaat, maan tuomarit, ottakaa nuhteesta vaari. Palvelkaa Herraa pelvolla ja iloitkaa vavistuksella. Antakaa suuta pojalle, ettei hän vihastuisi, ettekä te hukkuisi tiellänne, sillä hänen vihansa syttyy äkisti. Autuat ovat kaikki, jotka häneen turvaavat. Kolmas psalmi. Daavidin virsi hänen paitessaan poikansa Absalomia. Herra, Kuinka paljon minulla on vihollisia? Paljon niitä, jotka nousevat minua vastaan. Monet sanovat minusta, ei ole hänellä pelastusta Jumalassa. Seela. Mutta sinä, Herra, olet minun kilpeni. Sinä olet minun kunniani. Sinä kohotat minun pääni. Ääneni minä huudan Herraa, ja hän vastaa minulle pyhältä vuoreltansa. Seela. Minä käyn levolla ja nukun. Minä herään, sillä Herra minua tukee, enkä pelkää kymmentuhantista joukkoa, joka asettuu ylti ympäri minua vastaan. Nouse Herra, pelasta minut, minun Jumalani, sillä Sinä lyöt poskelle kaikkiaan minun vihollisiani, Sinä murskaat jumalattomain hampaat. Herrassa on pelastus. Sinun siunauksesi tulkoo sinun kansallesi. Seela. Neljäs psalmi. Veisuu johtajalle kielisoittimilla Davidin virsi. Vastaa minulle, kun minä huudan, sinä minun vanhuskauteni Jumala, joka ahdingossa avarat minun tilani. armahdan minua, kuule minun rukoukseni. Te miehet, kuinka kauan minun kunniani pidetään pilkkana? Kuinka kauan te rakastatte turhuutta, etsitte valhetta? Seela. Tietäkää, ihmeellinen on Herra, hurskastansa kohtaan. Herra kuulee, kun minä häntä huudan. Vaviskaa, älkää syntiä tehkö. Puhukaa sydämissänne vuoteillanne ja olkaa hiljaa. Seela. Uhratkaa vannuskauden uhreja ja luottakaa Herraan. Moni sanoo. Kuka antaa meille sitä, mikä hyvä on? Herra, käännä sinä meihin kasvojesi valkeus sinä annat minun sydämeeni suuremman ilon, kun heillä on runsaasta viljasta ja viinistä. Rauhassa minä käyn levolle ja nukun, sillä sinä, Herra, yksin annat minun turvassa asua. Viides psalmi. Veisujohtajalle huilusoittimilla Davidin virsi. Ota korvisi minun sanani, Herra, huomaa huokaukseni. Kuuntele huutoni ääntä, minun kuninkaan ja Jumalani, sillä sinua minä rukoilen. Herra, varhain sinä kuulet minun ääneni. Varhain minä valmistan sinulle uhrin ja odotan. Sillä sinä et ole se Jumala, jolle jumalattomuus kelpaa. Paha, ei saa asua sinun tykönäsi. Ylvästelijät eivät kestä sinun silmiesi edessä. Sinä vihaat kaikkia väärintekijöitä. Sinä hukutat valheen puhujat, murhamiehet ja viekkaat ovat Herralle kauhistus. Mutta minä saan sinun suuresta armostasi tulla sinun huoneeseesi. Saan kumartaa sinun pyhään temppeliisi päin sinun pelvossasi. Herra, johdata minua vanhuskaudessasi minun vihamiesteni tähden. Tasoita tiesi minun eteeni, sillä heidän suussaan ei ole luotettavaa sanaa. Heidän sisimpäänsä on turmioita täynnä. Heidän kurkkunsa on avoin hauta. Kielellään se heliukkaasti liehakoivat. Tuomitse, Jumala, heidän syyllisiksi. Rauetkoon heidän hankkeensa. Kukista heidät heidän rikostensa paljouden tähden, sillä he iskoittelevat sinua vastaan. Ja iloitkoot kaikki, jotka sinuun turvaavat, ja riemuitkoot kaikkisesti. Suojele heitä, että sinussa iloitsisivat ne, jotka rakastavat sinun nimeäsi. Sillä sinä, Herra, siunat vanhuskasta, sinä suojaat häntä armollasi niin kuin kilvellä. Kuudes psalmi. Veisujohtajalle kielisoittimilla matalassa ääni alassa. Daavidin virsi. Herra, älä rankaise minua vihassasi, älä kiivastuksessasi minua kurita, Herra, armahda minua, sillä minä olen näännyksissä. Paranna minut, Herra, sillä minun luuni ovat peljästyneet, ja minun sieluni on kovin peljästynyt. Voi, Herra, kuinka kauan? Käänny, Herra, vapara minun sieluni, pelasta minut armosi tähden, sillä kuolemassa ei sinua muisteta, kuka ylistää sinua tuonevassa. Minä olen uupunut huokaamisesta, joka yö minä itke vuoteeni vesille ja kastele leposiani kyyneleilläni. Minun silmäni ovat huijeneet surusta, vanheneet kaikkien vastusta ja enni tähden. Väistykää minusta kaikki väärintekijät, sillä Herra kuulee minun itkuni äänen. Herra kuulee minun anomiseni, Herra ottaa minun rukoukseni vastaan. Kaikki minun viholliseni joutuvat häpeään ja suuren pelon valtaan. Äkisti he joutuvat häpeään Kääntyvät pois. Seitsemäs psalmi. Davidi virsi, jonka hän veisasi herralle Benjaminilaisen kuusin sanojen johdosta. Herra, minun Jumalani, sinuun minä turvaan. Pelasta minut kaikista vainoistani ja vapahda minut, etteivät heräatelisi minua niin kuin leijona ja tempaisi pois. Eikä pelastajaa olisi. Herra, minun Jumalani, jos minä näin olen tehnyt, jos vääryys minun käsiäni tahraa, jos olen tehnyt pahaa niille, jotka elivät rauhassa minun kanssani, tai jos olen ryöstänyt niiltä, jotka syyttä minua ahdistivat, niin vainotkoon vihollinen minun henkiäni, saakoon minut kiinni ja polkekoon maahan minun elämäni ja painakoon minun kunniani tomuun. Seila. Nouse, Herra, vihassasi. Kohoa minun vastustajani raivoa vastaan ja heräjä avukseni sinä, joka sääsit tuomion. Ympäröikööt sinua, kansojen joukot, ja palaa ja heidän ylitsensä korkeuteen. Herra, tuomitsee kansat. Auta minut oikeuteeni, Herra, minun vanhuskauteni ja viattomuuteni mukaan. Loppukoon jumalattomain pahuus ja vahvista vanhuskaita, sillä sinä joka tutkit syrämät ja munaskuut, olet vannuskas, Jumala. Minun kilpenäni on Jumala. Hän on oikea mielisten pelastaja. Jumala on vannuskas tuomari ja Jumala, joka vihastuu joka päivä. Jos kääntymystä ei tule, niin hän teroittaa miekkaansa, jännittää jousessa ja tähtää sillä. Hän valmistaa surma-aseita, tekee nuolensa palaviksi. Katso, tuo hautoo turmiota, kantaa tuhoa kohdussaan, mutta hän synnyttää pettymyksen. Hän kaivoi haudan ja koversi sen, mutta itse hän kaatuu tekemäänsä kuoppaan. Hänen turmiohankkeensa kääntyy hänen omaan päähänsä ja hänen vääryytensä lankeaa hänen päälailleen. Minä kiitän Herraa, hänen vannuskaudestansa ja veisaan Herran korkeimman nimen kiitosta. Kahdeksas psalmi. Veisujohtajalle veisetaan kuin viininkorjuulaulu, Daavidin virsi. Herra, meidän herramme, kuinka korkea onkaan sinun nimesi kaikessa maassa, sinun, joka olet asettanut valta suuruutesi taivaitten ylitse. Lasten ja imeväisten suusta sinä perustit voiman vastustajasi tähden, että kukistaisit vihollisen ja koston himoisen kun minä katselen sinun taivastasi, sinun sormiesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen? Ja kuitenkin sinä teit hänestä lähes Jumala-olennon. Sinä seppelöisit hänet kunnialla ja kirkkaudella, panit hänet hallitsemaan kättesi tekoja, asetit kaikki hänen jalkainsa alle, lampaat ja karjan, ne kaikki, niin myös metsän eläimet, taivaan linnut ja meren kalat ja kaiken, mikä merenpolkuja kulkee. Herra, meidän Herramme, kuinka korkea onkaan sinun nimesi kaikessa maassa. Yhdeksän. Veisuun johtajalle veisataan kuin kuole pojan puolesta. Davidin virsi. Minä ylistän Herraa kaikesta sydämestäni, ilmoitan kaikki sinun ihmetyösi. Minä iloitsen ja riemuisen sinussa, veisaan sinun nimesi kiitosta, sinä korkein. Sillä minun viholliseni peräytyivät, kaatuivat maahan ja hukkuivat sinun kasvoesi edessä. Sinä hankit minulle oikeuden ja ajoit minun asiani sinä istuit valtaistuimelle, sinä vanhuskas tuomari. Sinä nuhtelit pakanoita, tuhosit jumalattomat, sinä pyyhit pois heidän nimensä iäksi ja ainiaaksi. Violliset ovat tuhotut, ikuisiksi raunioiksi tulleet. Kaupungit sinä kukistit, heidän muistonsa on kadonnut. Mutta Herra hallitsee ihan kaikisesti, Hän on pystyttänyt istuimensa tuomitaksensa. Hän tuomitsee maan piirin vannuskaasti, vallitsee kansoja oikeuden mukaan. Niin, Herra on sorretun linna, linna ahdingon aikana. Ja sinuun turvaavat ne, jotka sinun nimesi tuntevat, sillä sinä et hylkää niitä, jotka sinua etsivät, Herra. Veisatkaa kiitosta Herralle, joka Sionissa asuu. Julistakaa kansojen keskuudessa hänen suuria tekojaan, sillä hän, veren kostaja, Muista heitä eikä unohda kurjain huutoa. Armahra minua, Herra! Katso, kuinka minun vihamieheni minua vaivaavat. Sinä, joka nostat minut kuoleman porteista, että minä julistaisin kaikki sinun ylistettävät tekosi, tytär Sionin porteissa, riemuitsisi sinun avustasi. Vakanat ovat vajonneet kaivamaansa hautaan. Heidän jalkansa takertui verkkoon, jonka he virittivät. Herra! on tehnyt itsensä tunnetuksi, on pitänyt tuomiot, kietonut jumalattoman hänen kättensä tekoihin. Kanteleen välisoitto, Seela. Jumalattomat peräytyvät tuonelaan, kaikki pakanat, jotka unhottavat Jumalan. Sillä ei yhä unoteta iäksi, eikä kurjain toivo huku ainiaksi. Nouse, Herra, älä salli ihmisten uhitella. Tuomittekoon pakanat sinun kasvoisi edessä. Saata, Herra, heidät pelkoon. Tietäkööt pakanat olevansa vain ihmisiä. Seela. 10. Miksi, Herra, seisot niin kaukana? Miksi kätkeydyt ahdingon aikana? Jumalattomien ylpeyden tähden kurja kärsii, takertuu heidän punomiinsa juoniin. Sillä jumalaton kerskaa omista himoistansa ja kiskuri kiroaa pilkkaa Herraa. Jumalaton sanoo ylvästellen, ei hän kosta. Ei Jumalaa ole. Siinä kaikki hänen ajatuksensa. Hänen hankkeensa menestyvät joka aika. Sinun tuomiosi ovat korkealla, kaukana hänestä. Kaikille vastustajilleen hän hymähtää. Hän sanoo sydämessään, en horju minä, en ikinä joudu onnettomuuteen. Hänen suunsa on täynnä kirousta, petosta, sortua, tuhoa ja turmioa hänen kielensä alla. Kylien vaiheilla hän istuu väijyksissä. Hän murhaa salaa syyttömän. Hänen silmänsä vaanivat onnetonta. Kätkössään hän väijyy niin kuin leijona pensaikossa. Hän väijyy hyökätäksensä kurjan kimppuun. Hän saa kurjan kiinni, vetää hänet verkkoonsa. Hän kyyristyy, painautuu maahan ja onnettomat joutuvat hänen kynsiinsä. Hän sanoo sydämessään, Jumala sen unohtaa, hän on peittänyt kasvonsa, hän ei sitä ikinä näe. Nouse Herra, kohota kätesi Jumala, älä unhota kurjia. Miksi Jumalaton pilkkaa Jumalaa? Miksi hän sanoo sydämessään, et sinä kosta. Sinä olet sen nähnyt, sillä sinä havaitset vaivaa ja tuskan, ja sinä otat sen oman kätesi huomaan. Sinulle onneton uskoo asiansa, sinä olet orpojen auttaja. Murskaa jumalattoma käsivarsi ja kosta pahan jumalattomuus niin, ettei häntä enää löydetä. Herra on kuningas ainia ja ihan kaikisesti. Hävinneet ovat pakanat hänen maastansa. Sinä kuulet nöyrien haleamisen, Herra. Sinä vahvistat heidän sydämensä. Sinä teroitat korvasi, auttaaksesi orvoja sorretun oikeuteensa, ettei ihminen, joka maasta on, enää saisi kauhua aikaan.